Rollo-tapahtumahan on semmoinen valtakunnallinen uimareitten 9-12-13-vuotiaiden päätapahtuma kerran vuodessa, joka järjestetään aina eri paikkakunnilla. Lupaa haetaan Suomen uimaliitolta ja se on liikunnallinen tapahtuma. Ensin on kilpailut viikonloppuaikana ja sitten maanantaista eteenpäin vähän leireillä ja toimitaan eri toimintapisteissä. Mikä on Rollo-tapahtuman merkitys näille uimaseurojen toiminnassa oleville lapsille? Mitä olisi, jos Rollo-tapahtumaa ei olisi olemassa? No ensinnäkin varmasti yhteistyö seurojen välillä olisi tosi paljon pienempää, verkostoituminen, kaikki tämmöinen jäisi vähemmälle, uimarit ei oppisi tuntemaan toisiansa. Ja muutenkin onhan tämä ihan valtavan mahtava tapahtuma liikuttaa lapsia ja esitellä eri lajeja, että täällä ei pelkästään uintia ole, että on sitten kaikkia niin kuin kuivalla maalla myös eri lajikokeiluja. Mikä tekee sitten hyvän Rollo-tapahtuman? No tärkeintähän on se, että se kaikki mitä tehdään siellä taustalla niin toimii, eli se mikä ei näy niin välttämättä uimareille ja heidän mukana tulleille huoltajille, eli kaikki majoitusasiat pitää olla kunnossa, aikataulutukset, ruokailut, että kaikki nämä kun toimii, niin siinä on hyvä niin lähteä. Että sitten totta kai pitää olla mielenkiintoinen leiriohjelma ja tapahtumat ja totta kai kisakoneisto kokenut, että pystyy järjestämään isot kisat, niin niistä on hyvä lähteä. Olet itse ollut mukana järjestämässä peräti 4 Rollo-tapahtumia Oulussa. Miten näet tämän Rollon kehityskaaren nyt kun 30 tapahtumat ovat käynnissä? Toistaako Rollo itseään vai kehittyykö tämä tapahtuma? Toistaa ja kehittyy, eli pakko on olla jotakin aina samaa, eli kilpailut, sitten nämä hallitoiminnot, mitä on vesipalloa, taitointia, uimahyppyjä ja muuta vesiliikuntaa. Mutta sitten se kuivalla maalla oleva toiminta, niin sitä pystytään sitten niin kuin vaihtelemaan vuodesta toiseen, että tulee erilaisia kokeiluja ja tämmöisiä. Että se on niin kuin sekä että. Entä millaisia verkostoja Rollo-järjestäjä sitten tarvitsee? Hyviä. Eli siis tärkein verkostohan on sen oman kaupungin paikkakunnan, missä järjestäjät, niin siellä olevat uimahalli, kaupunki, majoituskoulun, rehtorit, kaikki tämmöiset. Totta kai sitten pitää olla sponsoreita, uimaliittoon täytyy olla hyvät suhteet. Ja sitten se oman seuran sisällä niin järjestely, että siellä on hyvä henki, että saadaan innostettua niin se porukka siihen tapahtumaan. Että se ei ole pelkästään yhden ihmisen järjestettävissä, vaan siihen tarvitaan koko seuran panosta. Tampereella järjestetään nyt ensimmäistä kertaa rollot, mutta kaikkiaan nämä ovat 30 rollot Suomessa. Millainen on ollut rollojärjestäjän aikajana? Meidän aikajana alkaa parin vuoden takaa. Silloin Uimaliitto myönsi meille nämä 2016 vuoden rollot. Ja aktiivinen tekeminen on alkanut siinä pikkuhiljaa. Ollaan niin kuin lyöty lukkoon isoja tilauksia, majoitusta, ruokailua. Mä oon hypännyt remmiin viime vuoden elokuussa 2015, jolloin mä aloitin sitten puolipäiväisenä projektipäällikkönä. Ja mä oon puolipäiväisenä jatkanut nyt sitten tähän päivään asti. Ja totta kai se tuntimäärä on nyt sitten räjähdysmäisesti noussut tässä viime viikkoina. Ja silloin viime syksynä me ollaan kokoonnuttu noin kerran kuukaudessa tuolla meidän suunnitteluryhmällä, johtoryhmällä WhatsAppailtu tiiviisti. Ja sitten tässä kevään aikana nyt sitten tahti on vaan tiivistynyt ja viikoittain tavattu ja nyt loppupeleissä päivittäin. No millainen armeija tähän rollotapahtuman järjestämiseen sitten käytännössä tarvitaan? No meillä on minä niin kuin projektipäällikkönä, sitten mulla on johtoryhmässä yhteensä meitä on 5 henkilöä. Tämä on tämä meidän ydinryhmä, jolla tehdään kaikki isot päätökset ja linjaukset. Sitten meillä on suunnitteluryhmässä noin 20 henkilöä. Sillä on jokaisella oma vastuualue. On majoitusvastaava, on ruokavastaava, on turvallisuusvastaava, ensiapuvastaava ja mitä kaikkia meillä siellä on. Leirivastaavat, leirillä alavastaavia. Et tosi hyvin ollaan saatu näitä sitoutuneita suunnitteluryhmän ihmisiä. Ja sitten meillä on tosissaan yli 250 talkoolaista tekemässä tätä tapahtumaa. Ja kaikki on tosissaan näitä meidän omia Uita ja Tatun valmentajia, uimareita, vanhempia. Että ollaan täältä omasta porukasta saatu tämmöinen suuri joukko innokkaita, ihania talkoolaisia. Millaisia haasteita tässä matkan varrella on ilmennyt ja oletteko saaneet jostakin vinkkejä tai apua? No suuri haaste meillä tässä on melko varmasti ollut tämä meidän halliremontti. Että viime vuoden aikana saatiin halli vihdoin käyttöön. Meillä tämä 50 altaan puoli oli pitkään remontissa ja oltiin evakossa tuossa 25 altaan puolella. Ja nyt sitten kun se saatiin valmiiksi, niin oli sitten semmoinen suuri helpotus, että se on nyt sitten kunnossa ja hoidossa. Aina jos on tullut jotain ongelmia, niin hyvin on löytynyt kyllä neuvoa, että Paula, joka tuossa äsken olikin, niin hän on niinku
osannut vastailla isolla kokemuksellaan, että pikapuhelu Ouluun, jos on ollut jotain kysyttävää. Totta kai sitten liitosta. Ja sitten täällä Tampereella niin on joutunut etsiin, että kuka Tampereella on järjestänyt tämmöisiä tapahtumia. Et esim. Pyrinnöstä on sitten löytynyt ihmisiä, jotka on järjestänyt isoja lasten suurtapahtumia Tampereelta, niin he on sitten pystynyt auttamaan näissä tamperelaisissa tapahtumien ongelmissa ja haasteissa. Kaupungin kanssa on mennyt kaikki erittäin hyvin. Erityisesti haluaisin vielä mainita Tuula Paavolan täältä uimahallilta, että yhteistyö sujuu kyllä niin kuin erittäin hyvin, että sen takia onnistuu tapahtumat. Sitten meillä on 2 todella hyvää uimaseuraa tässä. Me pelataan tosi hyvin yhteen, saadaan sieltä talkoovoimaa ja tekijää. Tosissaan, mitä sanoin jo aikaisemminkin, niin yli 250 talkoolaista. Ne on kaikki täältä meidän omista porukoista saatu innokkaita. Ne on hitsautunut hyvin yhteen, ne on ottanut vastuuta, ne on tehnyt tosi hienosti töitä tässä. Ja sitten lisäksi ihan nämä meidän uimarit, noin 14, 15, 16-vuotiaat, niitä on tuolla altaalla nyt koko ajan tekemässä. Niitä on pihalla altaalla. Eilen Viestikarnevaaleissa joka radan päässä oli oma tamperelainen uimari vahtimassa. Ja me ollaan myös lanseerattu tässä viimeisen vuoden aikana tämmöinen slogani, että kun uimari on altaassa, niin vanhempi on sitten altaan reunalla. Että ollaan niin kuin jo alettu pohjustaan tätä, että on tulossa paljon tapahtumia, tarvitaan sitä kaikkea mahdollista talkoopanostusta, mitä niistä vanhemmista voidaan vaan saada. Ja ollaan yritetty niiltä vanhemmiltakin saada ne heidän omat vahvuusalueet, että jos sä oot töissä tämmöisessä työpaikassa, niin pystyisit sä auttaa meitä tämmöisissä asioissa. Että on saatu tukea siihen ruokailun järjestämiseen, ollaan saatu lainopillista apua, ollaan löydetty kuljetusammattilaisia, että saadaan niitä heidän niin kuin vahvuusalueita, että meidän ei tarvitse osata kaikkea, vaan me saadaan sitten heiltä sitä apua sitten. Ja kisajärjestäjänähän me ollaan tosi kokeneita, mutta tässä leirissä ollaan sitten tarvittu sitä apua. Ja pitkään ollaan jo panostettu, tiedetään, että tulee paljon isoja tapahtumia tänä vuonna, niin me ollaan koulutettu pitkällä tähtäimellä yli 30 ykkösluokan tuomaria, yli 100 kakkosluokan tuomaria. Ja ollaan koulutettu tekniikkaa, meillä on ihan uusi tekniikka tuolla kopissa, sinne ollaan koulutettu väkeä. Ja samoin sitten ihan järjestysmiehiä, ensiapukursseja, että ollaan niinku panostettu tuohon meidän talkooväkeen, että he on nyt sitten osaavaa ja asiantuntevaa. No nyt ensimmäisen kokemuksen perusteella, niin järjestäisittekö rollot uudestaan täällä Tampereella? Ehdottomasti tosissaan. Kyllä tuolla mietittiin, että koska seuraava rollo ja haku aukeaa, että ihan nyt ensi vuodelle ei päästä, mutta ehkä jo 2018.